Morjesta vuo. Tarkoitus vaihtaa nyt öljyt, jarrupalat tuohon kottaraiseen. Alkaa lämmittää niin mukavasti toi aurinko, että ei varmaan pitkään mene enää ennen kuin lumet sulaa. Se on 5. päivä maaliskuuta. Ja ei mitään. Ruvetaan tunkkaa toivottavasti nyt sattuu oikeat jarrupalat. Kävin tuosta Porvoon Motonetista hakemassa. Sillä tuntuu olevan, että ne listan mukaan käy, mutta saas nähdä. Kohtahan sen näkee. Joo, ei muuta kuin mopo ylös vai tunkilla ja ruveta ihmettelemään. No niin, otetaan pahjapanssari. Tai tätä nyt pariksi voisi sanoa, että muovin lärpykkä tästä moottorisuoja pois. Ensin. Tollanen. Olikohan tää vielä muualla kiinni? Ei pitänyt olla, kun se lähtee noin. Joo. Sitten otetaan tunkki tosta pois ja tänne öljytyhjennysproput ja lasketaan öljyt pois. Joo, vähän aikaa moottoria käyttää, että öljyt lämpenee. Tulee paremmin. Tossa on ensimmäinen öljyproppu. Tuossa on öljysuodatti ja öljysuodattimen tuossa oikealla puolella näkyy se toinen öljyproppu. Taitaa olla 15 millisiä noin. Noin kannat, mihinkä käy. Katsotaan tosta. Joo, 15 millisiä. Paskat, kun 13 millisiä. Korjaa, 13 millisiä on noin kannat. Ei muuta kuin hommi. Joo. Valutetaan nyt tosta propusta ensin. Ensin nämä oilit pellolla. Täällähän on nämä kotareissa nämä, miksi näitä ensisiideksi sanotaan sitten, että ne ottaa kaikki karkeimmat pois tuosta öljykierrosta. Tuolla on vielä toinen samanlainen tuon suodattimen jälkeen. Nämä on ihan hyvät. Cleanerilla vaan putsaa tuon verkkosiidin, mikä tuossa on. Tollanen tötterö. Otetaan se tonne. Se on kohta tuolla öljyssä kokonaan. Tuonne laitetaan. Onko siinä niin sen verran pyöristynyt toi kanta nyt? Ilmeisesti. Se on seuraavalla kerralla ostettava uusta. Tätä se lähti. Se on sen verran pehmittä tuo kanta, että se lähti. No, otetaan vastakierre hylsyllä pois. Elikkä siitä heti yksi ostoslistalle. Seuraavaa öljyvaihtoa varten.
tiukassa se on. Lähtihän se. No. Nyt mulla on hieno tämmönen harrikan jäämistöön jäänyt tämmönen öljytratto. Käy näköjään ihan hyvin tähänkin. Sieltä sitä kiisseliä tulee. Tää on näköjään ihan kätevä tämmönen tratto tohon se saa, niin nätisti ei sotke noita runkoputkia sitten tuolta. Sitten ei muuta kuin odotellaan. Aika paljon sitä öljyä tulee, muistaakseni olikohan se 3,5 litraa, jos ei ihan väärin muista, niin on tämän öljytilavuus, mitä tää motti vetää. Aika mustan näköistä on kyllä. Kunhan lopettaa tuo tiputtamisen, niin päästään itse suodatin ottaa filtteri pois, vaihtaa uusi. Sitten odotellessa, kun toi viimeisetkin öljytipat tulee, niin pitää muistaa ottaa vähän nestettä, että ei toi nestetasapaino järky hirveästi, mutta kohontuu vielä. Ai, on se hyvä. Katsotaan tästä, putsasin pohjapanssari ja siinä on nyt muoviprimeri vedetty päälle ja sitten tämmöistä KTM-oranssia Motonnetista saa moottoriperämaalle. Katsotaan miten se puree kiinni tuohon. Kyllä ilmeisesti saa laittaa aika monta kerrasta ennen kuin tää orassilta rupeaa vaikuttaa. Kyllä sitä oranssi pikkuhiljaa tuli, mutta kyllä se kolmas kerros tällä hetkellä kun vetää. Kyllä, nyt se saa riittää. Enempää ei viittä. Kuivakoon siinä nyt. Näistä on hyvä tarkistaa toi O-rengas, että se on ehyt sitten. Ja tässä on toi siihti tuossa päässä, niin ei muuta kuin puhashan tuo näyttää olevakin, mutta jarrukliinerillä vaan putsailee nämä, niin onpahan sitten hyvät. Sitten vielä toinen. Sitten kun alkaa tuo sihti olla rikki, niin sitten kannattaa uusia nämä.
Tai sitten niin kun onnistuu vääntämään kannan tuosta soikeaksi, että ei enää tuo avaa käy, niin sitten pitää tilata uusi. Mutta muutenhan nämä menee ihan vaivattomasti, että ei tarvii joka kerta näitä vaihtaa. Tuo itse suodatin, mikä vielä on irrottamatta, niin se ei ole hinnalta kuin 10 euron luokkaa suurin piirtein. Vähän alle tai vähän yli. Mutta ne ei ole paljon kustanut. Siitä vähän öljyä pois. Tässä on kaksi kappaletta O-renkaita. Toinen on ihan tässä. Ja sitten totta kai tässä kannassa. Hyvältähän on vaikuttaa. Ei ole mitenkään väljyyttä eikä muuta, niin eiköhän ne pelaa vielä. Sitten otetaan tötterö takas. Eipähän tuo öljyä enää sitä pyöritä. Toinen suodatin. Tää on vähän niin kuin periaatteessa 3 suodatinta on tässä vehkeessä peräkkäin. Sitä pitäisi öljyputsaantua aika hyvin. Tuossa olisi sopiva. Noin. Katsotaan, ihan varmasti on tää tähtipäivällä tuolla öljyjoukossa. Ehkä. Nää lähtee ihan tosta. Tai sitten on nää pultit. Eikä lähti. Viimeinen. Normaalisti aina jotakin puottaa tuonne öljysekaan, että saa sitten etsiä. Katsotaan mikä nyt pulskahtaa. No niin. Sitä joutuu vähän kopistelemaan, että lähtee tuo kansi irti. Noin. Täällä on sitten kans tää O-rengas, joka tarkistaa, että tää on ihan ok. Jotenkin voi cleanerilla vaan jarrukliinerilla putsata. Sittenhän talouksissa on yleensä näitä lakanoita tai pussilakanoita aika perkuleesti, niin ei se vaimo huomaa ollenkaan, jos sieltä jotain pussilakanoita ottaa ja laittaa tähän öljyräteeksi vaan.
Tää on ihan hyvä siihen tarkoitukseen. Se olisi siinä putsattu. Siellä sitten näkyy tuon kannen alla toi suodatin patruuna. Katsotaan millä se nyt saadaan pois sieltä. Katsotaan lähteekö se tämmöisellä lukkorengaspihellä. No tällähän se lähtee nätisti. Ei mitään probleemaa. Sellainen patruuna se. Valukoon nyt kaikki vanhat moskat pois sieltä, niin ruvetaan vetää noin reijät kiinni ja lisätä öljyä sitten. Tuossa se öljyn lisäys homma ja tuossa sitten toi niin sanottu näkölasi, niin nähdään sitten, että milloin on tarpeellinen määrä. Tässä on se uusi suodatin. High flow filteri. Katsotaan. Tällainen pötikkä. Siellä on tiivistepinta tuossa toisella puolella, mikä menee tuonne koneen puolelle vastaan. Ja sitten on tässä tämä ulkone, mikä tulee tänne ulospäin. Sellainen tötterö. Tää vaan työnnetään tuosta noin. Semmoinen napsanen tuntuu, kun se istuu tuonne pohjaan hyvin kiinni. Ja sitten ei muuta, mä rupean vaan vetää kannet kiinni ja saadaan öljyä ruveta lisää. Joo, sitten ei muuta kuin kiinni nämä kannet. Se nyt oli ne sopivat Newton määrätkin, mitä piti vetää, mutta nyt on vetänyt aina siellä näppituntumalla. Ei mitenkään apinan railuvalla, mutta kuitenkin, että ne pysyy kiinni. Noin. Ne on siinä. Sitten se on siinä. Ylimääräiset öljyt pois sieltä. Yes. Sitten hyvä kikka, jos otetaan tuosta vielä cleanerillä pois. Jos onnistuu niin kuin minä pyöräyttämään tuosta kannat sileeksi tuosta suodattimen ruuvin päästä, niin, ja ei ole toista suodatinta heti miten laittaa, niin puolen tuuman hylsy menee tommoseen ylipyöräytettyyn napakasta, niin saa kiristettyä sitten haluttuun kireyteen. Mutta seuraavaa öljynvaihtoon varten niin tilattava uusi sitten, niin ei tarvitse leikkiä sen kummasempaa. Mutta sillä saa, jos sattuu joku hätä tapaus tai jossain tuommoisessa, niin muistaa, että puolen tuuman hylsy käy, kun naputtelee vaan vasarakassa siihen. Se pitää sitten kyllä aivan hyvin. Joo, sitten ei muuta kuin öljyt koneessa. Noniin, sitten ei muuta kuin öljyn syöttöä vaan.
10 vei 40. Sitä nämä koneet syö. Siellä jo rupeaa öljynäkölasissa vähän näkymään jo pintaa. Aika lähellä. Katsotaan. No niin, kyllä siinä vaan tasan 3,6 litraa meni. Nyt on näkölasi juuri oikeassa kohdassa. Nämä on aika helppo vaihtaa. Olisiko tuo lukitus sokkauttaa vain pois. Ne pitäisi periaatteessa tulla sitten ihan täältä sitten. Pitäisi tulla. Katsotaan mikä näissä on tuosta välistä. Noin. Noin. Sieltä ne tulee. Noin ikään. On ne vähän kuluneet, kun vertaa sitten ne uusiin. Kyllä ne vaan samanlaiset on se. Otonetista kun kävin hakemassa, niin se näytti kaikkea muita merkkejä, mutta Kotari, Huskia ja näitä, mutta kyllä nämä vaan on samanlaiset. Toisaalta ei tää nyt ole vanhat paljon kulunut, mutta uusiin verrattavissa olisiko sitä nyt lähtenyt joku varmaan 2 milliä pois, mutta hyvähän ne on vaihtaa. Ei siinä mitään.